Lehmän pito. Se on mukavaa. Se on sitä elämää. Miksi minä pidän lehmistä? Ne on persoonia. Niillä on omat huonot päivänsä, niillä on hyvät päivät. Pari vuotta sitten meidän Sirho-mamma, lapsetkin tietää, että sun äitin lehmä. Se ei meinannut tulla tiineeksi ja sitten mä soitin naapuriin, että oliko teillä niitä sonneja siellä, että entäs jos mä toisin tän astutettavaksi. Ja hulluin idea oli sitten, että mä lähden itse yksin viemään sitä sinne kilometrin päähän. Arma onnistukaan. Ei todellakaan. Silloin tii sanoi, että hän ei muuten lähde sinne. Mä itkin siinä ja Arto sitten heltyi ja Karnian kuljetusvaunulla vietiin se sitten astutettavaksi. Silloin tuli kertalaakista tiineeksi. Se poiki. Toivottavasti elää vielä pitkään meidän Ilona. Se vaan tulee jostain se tietty lehmä, minkä eteen sä teet kaikkesi. Mä teen kaikkeni tämän tilan eteen. Tämä jatkuu sukupolvilta toiselle. Että mä niinku omalla esikuvalla haluan näyttää, että tää ei ole helppoa. Ei todellakaan, mutta tää antaa sitäkin enemmän. Kun on aina ollut mummolassa niinku pentuna, niin sit sä kasvat siihen niinku maaseutuun. Ei sitä pysty niinku selittämään. Se on niinku täällä. Sydämessä. Mun harrastukset on noi paimenkoirat. Se on ehkä se henkinenkin voimavara. Toisiksi tärkeä on just toi kinahmi ja metsässä kävely. Mä lähden koirien kanssa kävelemään sinne. Se on semmonen nollaantumissysteemi. Joo, tule, lähetään takaisin nave. Sä vaan oot siellä ja kuuntelet. Aika iso on voimavara mulle, että pääsee lähtemään koirien kanssa reissu. Tänä vuonna käytiin tuolla Etelä-Ruotsissa asti. Siis se, että sä pääsit näkemään siellä erilaisia, eri ihmisiä ja näitä tapaamaan, niin se oli ihan huikeeta. Maatiloilla on niinku tosi tiukkaa. Se niinku vaikuttaa sitten niinku niin moneen asiaan, että ei me niinku pystytä lähteä niinku lomalle. Toisaalta ei me nähdä nälkää, milloin katto pään päällä ja näin, mutta silti, että ei se sille hauskaa. Sitten kun lapsetkin huomaa sen, eihän ne tyhmiä on, niin tuntuu vähän, että kun sä haluat antaa semmoisen niin kuin hyvän kuvan kuitenkin tästä, niin sitten kun tilanne on tämmöinen, että lapset on kysyneet, että ei lähettykään powerparkkiin, no. Ei lähetty powerparkkiin, että olipas. Suomi on paras maa asua. En tee niinku mieli ajatella, että lähtis muualle asumaan. Puhas luonto, puhas vesi, puhas ruoka. Mitä muuta sitä tarvii? Mun isoin unelma on se uusi navetta. Mä haluan lehmille paremmat olosuhteet ja sitä kautta ihmisten työnteko helpottus. Se lehmä, se on mulle tosi tärkeä. Kun on tavallaan meidän työkavereita, niin niille pitää antaa se mahdollisuus ja näin, että ne pystyy tuottaa sitä maitoa meille.